Tervepä, terve. Se on viikko kaksi suorassa RH-peliäänestyksessä ja ensimmäisenä viikkona meillä oli superruletti vastaan talismaani. Tulokset 21 vastaan 120, eli talismaani vei aika selkeällä erolla, tai no, jopa murskaavalla erolla. Tarkoittaa siis sitä, että talismaani jatkaa seuraavalle kierrokselle. Ja talismania vastaan seuraavalla kierroksella tulee olemaan meidän tämän viikon kilpakumppanista jompikumpi. Meillä on siellä villit kakkoset vastaan harjakainen. Elikkä jos oot sitä mieltä, että villit kakkoset on sun mielestä parempi peli, anna videolle peukku ylös. Jos sun mielestä harjakainen on parempi peli, anna peukku alas. Ja taas sitten ensi viikolla katsotaan, sunnuntainahan mennään videotteen, katsotaan, että kumpi peli on teidän mielestänne parempi ja menee sitten jatkoon. Ensi viikolla sitten meillä on alkemia vastaan tuplapotti, joten pitäkää sekin mielessä. Ja näitä alkueriähän meillä on siis vielä monena viikkona. Elikkä vielä kerran, jos mielestäsi kakkospokeri on parempi peli, mikä villit kakkoset, niin peukku ylös, ja jos mielestäni harjakainen on parempi peli, niin peukku alas. Katsotaan taas ensi viikolla sitten tuloksia ja mennään seuraavaan videoon. Huomenna tulee taas seuraava pelivideo, joten olkaa kuulolla ja kiitokset, että katsotte kanavaan ja olkaahan messissä.